No niin, nyt ollaan hirvimailla, eli tässä menee keijutulilinja näin. Tuossa nyt näyttää tuommoiselta moto ajanut jossain vaiheessa ja se on jäätynyt. Käydäänpä kokeilemassa, kestääkö kävellä yli ees. Jos ei kestä kävellä yli, niin sitten me ajaa tuolakkaan. Eli siinä on joku 5 senttiä. Jumalauta jännitti. Pikkusen ratisi. Puukolla löin tuolla puolelle reikkään rannan, että vesi on jään tasalla, että jos sulla olisi ollut tyhjää, kun tämä on Luomajokea, niin jos olisi ollut tyhjää, niin sehän olisi sähtänyt sitten. No ei muuta kuin katsomaan, miten onnistuu tuon kanssa ylittää. Keijutulilinja tulee siitä, kun tähän aikoinaan tehty ohkaisesta puusta hirvitornit, jotka on tuulessa keinuhneet. Tuossa näkyy olevan yksi nuolukivi. Ja tuolla näkyy penkalla nuolukivi. Tässä on aikoisesti hirviä syksysi. Tässä on ruokamaatanne. Mikä niitä tässä on ollessa? Sittenpä katsotaan miten käypi, kastuuko vai menneekö yli. Otetaan vielä veikkauksia vastaan. No quite more. Se yli meni siitä. On se aika, olisiko ollut joku 5 senttiä jäätä. Nyt nämä viimeiset pakkaset sen on tehneet. Piti jalkoja vähän sille, että mahdollisimman leveälle tulee painotusta. Tämmöstä nyt on tässä, että tuossa 900 metrin päässä pitäisi alkaa jänkkää, että ne sillä ainakaan pitäisi puitua näin sujunut. Täytyy nyt katsoa pääseekö tuosta vai pitääkö lähteä takaisin. No senpä näkyy. Iso koivu kaatunut. Pakko kertaa tuon kautta. Se on varmaan semmonen 10 senttinen, niin en saa sitä kun mulla on sahaa matkassa, niin kierretään tuon kautta. Olipa se tehty. Nyt helpottaa heti.
maakotka lähti tuosta puusta. Sinne sen auringon päällä nyt.